Tervetuloa kuuntelemaan podcastini Elämää tämän päivän jälkeen 7. jaksoa, johon olen yhdistänyt blogini osat päivä kerrallaan ja 2 kemoterapiaa. Sytostaatti-infuusion jälkeen odotin, mitä kaikkea alkaisi tapahtua. Tilanne oli omalla tavalla erikoinen. Ei ollut aavistustakaan, mitkä niistä parisotasta mahdollisesta sivuvaikutuksesta osuisivat juuri minuun. Oikeastaan kun olin vastaanotolla käynyt ne sairaanhoitajan kanssa enemmän tai vähemmän läpi, olisin mieluiten vain noussut ylös ja paennut paikalta katsomatta taakseni. Silti istuin täysin rauhallisesti paikallani ja kuuntelin kärsivällisesti, mitä kamalaa minulle aivan kohta todennäköisesti tapahtuisi. Jossain vaiheessa tajusin, että kaikkea tätä oli vain yksinkertaisesti liikaa kerralla. Tiesin kuitenkin myös sen, ettei turhaa murehtiminen auttaisi minua eikä ketään muutakaan. Täytyy sanoa, että ensimmäisen oksaliplattiinin ja bevacizumab-infuusion sekä 2 viikon kapetsitabiini-tablettikuurin jälkeen tunsin itseni oikeastaan ihan hyvin. Suurin osa keskittymisestäni kuului siihen, että tein kaiken täsmälleen ohjeiden mukaan. Söin tarkasti oikeaan aikaan ennen tablettien ottamista, joiden kellonajat oli määrätty täsmälleen 12 tunnin välein. Pidin huolen siitä, että jatkan mahdollisimman tavallista rytmiä, syön normaalisti, liikun riittävästi ja kaiken tämän sekamelskan keskellä myös nukun tarpeeksi. Selvisin tästä kaikesta melko hyvin. Sivuvaikutuksista ehkä häiritsevin oli käsien ja kasvojen kylmäherkkyys, mikä tarkoitti sitä, että ulkona käsiin, kasvoihin ja jopa jalkoihin tuli voimakas pistelyn tunne. Lisäksi kasvot, kätet ja jalat menivät täysin tunnottomiksi. Esimerkiksi oven avaaminen avaimella ulkoa sisällä tullessa oli todella hankalaa. Avain ei pysynyt kunnolla kädessä ja toisaalta se äärimmäisen epämiellyttävä pistely tuntui lähes kivulialta. Se oli sanoin kuvaamaton epämiellyttävä tunne, jota on melko mahdotonta selittää. Aluksi se kuitenkin meni nopeasti ohi, ja siitä oli paljon apua, kun laittoin heti kätet lämpimän veden alle. Sama kylmä reaktio tuli myös silloin, kun otin jotain jääkaapista. Välillä tuntui, että halusin vain pudottaa sen käsistäni saman tien. Ruoanlaitto oli aivan omalaisensa haaste, koska mitään kylmää ei voinut pitää kädessä. Kun yritin katsoa itseäni sivusta, häärämässä keittiössä isolla kokkiveitsellä lapaset kädessä, en voinut olla nauramatta. Tilanne oli niin absurdi, että se olisi voinut olla suoraan jostain halvan 3. luokan komediaelokuvasta. Kaiken kaikkiaan nämä oireet helpottivat vähitellen hoiton alkuvaiheessa ja tablettittoman viikon aikana ne katoisivat melko kokonaan. Toiseen hoitokertaan meneminen oli siinä mielessä hyvä, että mielestäni olin nyt hyvin tietoinen siitä, minne piti mennä ja mitä tulisi tapahtumaan. Toki parempi olisi, jos tällaisia käyntejä ei tarvitsisi tehdä ollenkaan, eikä niitä tulisi jatkossa. Mutta asiat olivat niin kuin olivat, ja täytyi toimia niiden mahdollisuuksien puitteissa, jotka sillä hetkellä olivat käytettävissä. Itse toimenpite sujui hieman nopeammin kuin ensimmäisellä kerralla, eikä sen aikana tapahtunut mitään kummallista, aivan kuten edelliselläkin kerralla.
mutta heti kun kävelin osastolta ulos, alkoi tapahtua. Yhtäkkiä tuntui siltä, että sain vähintään puolet kaikista mahdollisista sivuvaikutuksista yhdellä kertaa. Kurkkuun tuli kramppi, hengittäminen oli vaikea, kädet kihelmöivät ja olivat täysin tunnottomat, näkö oli sumea ja koko olo oli niin outo, että jäin varmuuden vuoksi istumaan sairaalan aulaan. Oli selvä, että en lähtisi ihan heti minnekään, vaan odotin, kuinka pahaksi tilanne menisi. Rauhoittelin itseäni mielessäni ja toistin, että tämä menee pian ohi, eikä ole mitään hätää. Totuus oli kuitenkin se, että sillä hetkellä tilanne oli todella paha. Ja vietin aulassa kokonaisen tunnin, koska ajattelin, että on parempi pysyä sairaalan tiloissa, missä tarvittaessa olisi apu lähellä. Onneksi apua ei lopulta tarvittu, mutta koska pelkäsin, etten näiden sivuvaikutusten kanssa pääsisi bussilla kotiin, päätin tilata itselleni taksin. Kun aloin puhua puhelimessa, kävi ilmi, että kurkkukramppi oli vienyt äänen. Sain vaivoin kähästi selitettyä, kuka olen ja mitä tarvitsen. Onneksi asiakaspalvelija oli todella empaattinen ja kärsivällinen, ja sain kuin sainkin asiani jotenkin selväksi. Vahvat ja epämiellyttävät sivuvaikutukset kestivät melko voimakkaina viikon ajan. Yhteensä 1,5 viikkoa oli todella huono olo. Olin iloinen, kun huomasin, että pystyin kuitenkin menemään hetkeksi ulos kävelemään. Käytössäni oli 3 sytostaattia, ja niistä yhden, eli oksaliplattiinin, niin kuin aikaisemmin sanoin, voimakkain ja epämiellyttävin sivuvaikutus oli juuri kylmäherkkyys. Kun kotona tein ruokaa tai otin jotain jääkaapista, minulla oli koko ajan käsinet kädessä. Selvisin jotenkin kaikista näistä sivuvaikutuksista ja annoin itselleni siitä muutaman lisäpisteen. Kaikki oli helpompi kestää, kun toimi täsmälleen ohjeiden mukaan, seurasi omaa vointiaan ja uskoi koko ajan siihen, että huomenna on parempi päivä. 3. sytostaatihoito oli etukäteen jo hieman pelottava, koska edellisellä kerralla sivuvaikutuksia oli ollut niin paljon, ne olivat olleet erittäin voimakkaita ja kestivät pitkään. Asialle ei tietenkään voinut varsinaisesti tehdä mitään, koska vaihtoehtoja oli vain 2. Joko jatkat hoitoa tai keskeytät ne. Päätös oli tietysti omissa käsissä, eikä kukaan oikeastaan tiennyt, mikä olisi oikea ratkaisu. Pyörittelin ajatuksia päässäni ja yritin tehdä järkeviä ja toimivia päätöksiä. Välillä tuntui, että juuri se, minkä olin päättänyt, oli ainoa oikea valinta. Toisena hetkenä taas epäilin, olinko sittenkin tehnyt väärän ratkaisun. Loputon ajatusten ketju, joka ei oikeastaan vienyt minnekään. Parasta oli tällaisessa tilanteessa vain yrittää nukkua kunnon yöunet ja aloittaa uusi päivä peilikuvallesi hymyillen. Tätä viimeistä olen harjoitellut jo muutaman vuoden ajan, ja siitä tulee oikeasti parempi olo kuin osaisi kuvitellakaan. Sitten olikin aika mennä saamaan 3. sytostaatihoito. Kerroin ennen toimenpidettä kaiken, mitä olin kokenut edellisen hoidon jälkeen. Sekä heti sen jälkeen, että vielä 1,5 viikkoa sen jälkeistä huonoa vointia. Hetken aika sairaanhoitajat pohtivat, pitäisikö heidän kysyä lääkäriltä annostuksesta, mutta päätyimme yhdessä siihen,
että tablettivapaalla viikolla sivuvaikutukset olivat kuitenkin helpottaneet. Pysyimme päätöksessä, että hoito aloitetaan täysin normaalilla annostuksella, ja jos infuusion aikana tapahtuisi jotain erikoista tai odottamatonta, konsultoitaisiin heti lääkäriä. Mitään erityisen kummallista ei lopulta tapahtunut, ja koko toimenpite meni kaiken kaikkiaan hyvin. Tällä kertaa en myöskään lähtenyt osastolta suinpäin juoksemaan, vaan hoitajien tarkkailun alla kävelin edestakaisin. Istuin, nousin ylös ja kävelin vielä muutaman kerran. Sain myös tarkat ohjeet, että kun nyt lähden, en yritä rikkoa pikakävelyn ennätystä niin kuin viimeksi. Ja ulkona hengittämisen kanssa pitää olla varovainen. Koska tiesin nyt kaikki ne melko hurjat sivuvaikutukset, jotka edellisenä kerralla olivat tulleet, liikkuin todella rauhallisesti. Tarkkailin vointiani ja kaikki meni hyvin kotiin saakka. Sivuvaikutukset olivat toki edelleen melko voimakkaita ja kylmälle herkkyys oli valitettavasti täysin sietämätön. Mutta kuten näkyy, kestin silti kaiken, mitä minulle tapahtui. Jos terveysongelma olisi ainoa ongelma elämässä, olisi vain yksi asia, johon pitäisi aktiivisesti keskittyä. Valitettavasti vakava terveysongelma tuo mukanaan myös paljon muita suuria arjen huolia, jotka terveelle ihmiselle olisivat todennäköisesti ratkaistavissa. Mutta kun sairauden takia työnteko ja arjen rutiinit ovat toistaiseksi täysin sekaisin, elämästä muodostui melko nopeasti jonkinlainen selvittämättömien asioiden vyyhti. Ei ollut vaihtoehto. Askel kerralla huomiseen. Kiitos kun kuuntelit ja tervetuloa kuuntelemaan